Hyvää huomenta ja oikein ihanaa maanantaita ja tervetuloa seuraamaan meidän viikkoa. Tästä tulee My Week-video. Me ollaan tässä tyttöjen kanssa heräilty ja syöty aamupala. Nyt, koska tänään on maanantai, niin me tehdään pieni siivous, imuroidaan ja mopataan ja pesen vessan. Ja sitten on mukava aloittaa viikko siistissä kodissa. Me ollaan tykätty nyt tyttöjen kanssa käydä maanantai-aamuisin leikkipuistossa, kun siellä on sellaista lasten toimintaa tai ulkoilua. Että siellä on muitakin lapsia usein. Ja me ollaan tykätty nyt mennä pyörällä, niin mä otan meille eväät mukaan, niin sitten Mineä voi käydä suoraan sen jälkeen sitten päiväunille, kun lähdetään sieltä. Mä tein eilen nakkikeittoa, niin tää kulkee kätevästi näissä ruokatermareissa. Kotiuduttiin tosiaan ihan just äsken sieltä leikkipuistosta. Minea jäi tonne ulos nukkumaan ja Sofia leikkii tossa hiekkalaatikolla. Mä tulin tähän sisälle. Ajattelin keittää päiväkahvit ja tehdä vähän jotain välipalaa. Tuolla on ihan sikalämmin päivä. Siellä on varmaan melkein 25 astetta lämmintä. Meillä ei ollut tälle päivälle muuta ohjelmaa oikeastaan suunniteltu kuin toi puistoilu. Joten saa nähdä mitä keksitään. Voi olla, että varmaan ainakin nautitaan tosta ihanasta säästä ja tytöt varmaan pääsee vähän uima-altaaseen uimaan. Siellä alkoi vissiin ukkostamaan. Ei olekaan tänä kesänä vielä oikein ukkostanut, niin katsotaan saataisiko nyt kunnon ukkosmyrsky. Mä saan just kuvattua vauvan vaatehankinnoista pienen videon. Mä nyt vaan jäin vähän miettimään, että onkohan se riittävän tarkka se video. Täytyy tietokoneelta vielä isolta näytöltä varmistaa, että tarkennus on osunut. Toivottavasti ei tarvitsisi kuvata uudestaan. Vihdoin päästiin tyttöjen kanssa ulos. Mä ajattelin käydä vähän tuolla kasvimaalla katsomassa, miltä siellä näyttää, tarviiko kastella. Ja sit leikitään ihan vaan tässä omalla pihalla tänään. Onko käpy? Nää on alkanut. Tässä on punaisista kuista katu. Niin. Ne on äitin pionit. Niin tulee sellaiset kauniit kukat. Nyt me ollaan lähes tyttöjen kanssa vaunulenkille. Me ei olla varmaan viikkoon käyty, kun me ollaan pyöräilty aika paljon. Ja tytöt on sitten nukkunut päiväunet pyörän kyydissä, mutta tänään mennään. Tuolla satoi äsken vettä, mutta toivottavasti ei nyt lenkin aikana sataisi, niin ei kastuttaisi. Ja sulla ei ole sitä verkkoa. Tytöt jäi itse asiassa nyt tonne ulos vielä nukkuun vähän, niin ne nukahti molemmat. Ja mä ajattelin keittää itselleni päiväkahvit. Mä oon tykännyt nyt raskausaikana juoda välillä tätä
Kulta-Katriinan kofeiinitonta kahvia nyt keitän tästä. Tytöt taitaa just tuolla ulkona pikkuhiljaa heräillä. Mä ehdin kuvata uudelleen sen mun aamuisen videon. Vähän mulla oli siinä kyllä hiukset jotenkin märät tuosta sateisesta lenkistä johtuen, mutta ei voi mitään ja sain vähän aloitettua sen editointia. Tosi hassua, että kerrankin tytöt taas nukku samaan aikaan, niin oli tässä päivällä aikaa tehdä omiakin juttuja. Tuossa. Kello on nyt jotain 5, me ollaan tyttöjen kanssa täällä terassilla. Tytöt tossa vähän polskii uimaltaassa. Mä laitan itse asiassa paljonkin lämpenemään, niin päästään sinnekin vielä tänään. Tänään on ollut tällainen ihan maailman tavallisin rauhallinen kotipäivä. Ihan kiva, kun eilen ja koko viikonloppu oltiin menossa ja tehtiin kaikkea, niin kiva tänään olla tälleen ihan rauhassa vaan kotona. Mä teen kasvistossa keittoa, mihin tulee vähän kesäkurpitsaa ja sipulia ja porkkanaa ja paprikaa ja selleriä. Pyöräytin tässä samalla tytöille valmiiksi välipalalle tällaisen banaanipannarin. Tuolla on niin sikalämmin päivä tänään, että mä ajattelin, että mä taidan tehdä jääkahvin nyt tavallisen kahvin sijaan. Ja aion myös olla sen verran hurja, että laitan siihen oikein tällaista sokeritonta siirappia. Tulee oikein kunnon herkkukahvi. Kyllä nyt meinaan kelpaa. Jääkahvi on kesällä ihan sika hyvää. Ja pro tip, ei tule yhtään vetistä jääkahvia, kun pakastaa kahvista jääpaloja. Meillä ei nyt ollut niitä, niin mennään ihan tavallisilla jääpaloilla. Ajattelin kuulkaas repästä ja laittaa päälle kerrankin jotain muuta kuin treenivaatteet, eli mekkopäivä. Kesällä raskaana olemisessa on se hyvä puoli, että voi aina pukea jonkun kivan väliän mekon. Tosin mulla ei ihan hirveästi ole mekkoja, mutta vois pukea. Kauppareissulta selvitty. Me käytiin samalla hakemassa ruokakaupasta pienet täydennykset. Varmaan käydään sit viikonloppuna tekemässä isommat ostokset, mutta haettiin nyt vähän banaaneja ja kasviksia ja jogurttia ja muuta tämmöstä pientä, mikä oli päässyt loppumaan. Sekä tietenkin ananaslimua. Saatiin pyörärengas haettua. Nyt täytyisi vielä mennä tuonne ulos vähän katsomaan, että osaanko mä sitä vaihtaa. Nyt on rengas vaihdettu ja ainakin pienessä testiajossa se pysyi paikallaan. Saa nähdä, osasinko.
Tänään on Vinhavaaran kyläjuhlat, joita Fanni on odottanut pitkään. Mä sain just hetki sitten tytöt nukkumaan, kello on vähän yli 8:30. Yleensä mä tässä vaiheessa menen suunnilleen itsekin vaan sänkyyn ja käyn sit aika heti nukkumaan, mutta tänään mä ajattelin, että mä voisin käydä saunassa. Mä oon tosiaan nyt ollut arkisin paljon keskenään tyttöjen kanssa, eli omaa aikaa ei silleen ihan hirveästi oo, mutta tänään ajattelin nyt ottaa hetken ihan vaan itselleni ja käydä vähän saunassa rauhassa. Tehtiin tollanen 30 kilsan pyörälenkki, niin kyllä nyt jätski maistuu. Musta tuntuu, että tää koko viikko on ollut yhtä pyöräilyä. Vähän ehkä tulee yksi toikkonen my week. Mutta no, sellaista se meidän arkivälillä on. Ei me aina tehdä mitään kauhean kummosta. Ja nyt varsinkin, kun mä oon ollut tyttöjen kanssa tosi paljon keskenään. Ja meillä yleensä lapset nukkuu päiväunet rattaissa. Ja nyt on ollut tosi kovia helteitä, niin jotenkin raskaana pyöräily ehkä tuntuu jotenkin lepposammalta kuin kävely. Niin ne on sitten nukkunut pyörän kyydissä, meillä on toi pyöräkärry. Ja sen lisäksi meillä on aika pitkät välimatkat kaikkialle, niin menee sitten aikakin mukavasti pyöräillessä. Nyt mä ajattelin tehdä meille ruuaksi tortilloja. Syödään tuolla ulkona terassilla taas, kun on hyvä keli ja katsotaan, mitä sitten taas keksitään. Mä ajattelin paistaa tonne tortillan väliin myös vähän kesäkurpitsaa ja noita kevätpunasipuleita ja maustaa hyvin. Sitten kanaa tietysti ja tuoreita kasviksia ja kermaviilikastiketta. Tai minä en. Ai sinä et ota? Mä otan kurkkua ja paprikaa ja salattia. Minä? Hyvää huomenta. Se olisi taas perjantai-päivä ilman suunnitelmia. Katsotaan, mitä keksitään. Musta on tullut ehkä maailman laiskin ihonhoitaja. Ja mä oon itse asiassa vähän kyllä nyt tarkoituksellakin jättänyt kaikki tavallaan ylimääräiset ihonhoitotuotteet pois. Mä käytän vaan Lumenen päivä- ja yövoidetta, koska mua on ollut nyt muutaman viikon käytössä Basiron geeli, koska mulla oli tullut vähän jotain hormonaalista aknea pääasiassa. Onneksi selkään, mutta oon käyttänyt myös kasvoille tota. Muutamat kuvat blogia varten napsastu. Mä ajettiin muutama kilsa tyttöjen kanssa pyörällä tänne tilan toiselle puolelle. Tultiin hakemaan raparperiä. Joo, vähän oli kyllä heikko tää tän vuoden raparperisato. Et ei varmaan ihan hirveästi tarvi raparperipiirakkaa leipoa. Meillä meni nyt vähän nää päiväunihommat pipariksi. Nyt mä ajattelin leipoa niistä raparpereista. Tulee piirakka, mihin mä laitoin myös omenaa, kun sitä raparperi oli sen verran vähän. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Ajattelin tehdä vähän tällaisen ehkä kauraisan ja sellaisen muruseoksen siihen päälle ja vähän turkkilaista jogurttia ja katsotaan, mitä tästä syntyy. No se oli taas. Se on ruokas, ota. Mitä? Puhuja. Äiti. Mitä? Onko siellä kärpä? Ei. Mitä tuo on? Siellä on meidän raparperipiirakka paistumassa. Näyttää kyllä tosi hyvältä. Kello on vähän yli 9:00. Tytöt on tuolla nukkumassa tai isompi vielä hakee unta, kun meni ilta vähän ranttaliksi. Mä tulin vielä vähän editoimaan. Mulla on tossa noin
Raparperipiirakan kuvat blogia varten ja sitten vähän uuden postauksen jakamista Facebookissa ja julkaisin just tänään myös uuden videon. Niin on näissä aina oma hommansa. Meidän päivä on täällä starttaillut jo aika touhukkaasti. Sofia on tuolla isin kanssa traktorihommissa. Mä pesin meidän toisen auton ja putsasin sen sisältä. Pesin kaikki matot ja pyyhinpinnat ja muuta. Nyt me laitettiin just Minean kanssa lohkoperunoita ja uunijuureksia uuniin ja paistetaan vähän pihviä kaveriksi. Mulla vaihtui tänään raskausviikkokin. Nyt mennään 25+0 viikolla eli 26. raskausviikko. Aika menee ihan superäkkiä. Käytiin tekemässä isommat ruokaostokset Prismassa tänään. Mutta se olikin vähän semmoinen useamman tunnin reissu, kun me mentiin tyttöjen kanssa pyörällä. Meiltä on aika tasan 30 kilsaa sinne. Ja sitten mies tuli perästä autolla meidät hakemaan. Me ehdittiin tosin tehdä jo ostoksetkin ennen kuin hän tuli. Ja pakko kyllä sanoa, että kerrankin meni kauppareissu oikeasti tosi tosi hyvin kahden lapsen kanssa. Vaikka en saanut edes ostoskärryjä otettua, että mä kasasin sit vaan kaikki ruokaostokset siihen pyöräkärryjä perässä vedettävään koriin. Mutta silti meni tosi hyvin. Ostettiin myös viikonloppukarkit. Kohta täytyy varmaan alkaa ruoan laittoon. Ja sitten ajattelin vielä mennä salille tänään. Ja hei, mä ajattelin värjätä vauvan harsoja. Mä ostin Prismasta tällaisen tekstiilivärin. Ja harsot saa uuden ilmeen, kun ne on vähän kulahtaneita. Katsotaan, kuinka onnistuu. Mä tulin huvikseen tietokoneelta kattoon, että paljonko me ollaan tällä viikolla oikein pyöräilty. Niin 125 kilsaa. Ja kaikki on pyöräillyt lasten kanssa, niin aika hyvin. Mulla on siis tosiaan käytössä Polarilta saatu Polar Vantage M2 sykemittari, millä mä seuraan mun treenejä ja unta. Ja tää on kyllä ollut tosi hyvä. Mä voin laittaa vaikka tonne kuvaukseen linkin mun blogipostaukseen, mistä pääsee lukemaan tästä lisää. Nyt lähtee harsojen värjäys. Eli sinne menee harsot. Sitten vaan kone 40 ja päälle ja toivotaan parasta. Mä tulin vielä salille. Mä en oo tällä viikolla käynyt kertaakaan salilla, kun tosiaan mies on tehnyt pitkää päivää töissä. Mutta onneksi viikonlopussa ehtii kuitenkin hyvin tehdä 2 tehokasta salitreeniä, niin se on kuitenkin ihan hyvä. Määrä ei aina pian olla itselleen niin kauhean ankara. Varmaan saa aika rauhassa tälleen lauantai-iltana treenailla. Ihan kiva. Päätin näköjään unohtaa kuulokkeetkin kotiin, mutta musta tuntuu, että mulla saattaa ehkä olla tuolla varakuulokkeet tällaisten tilanteiden varalla. Hyvä treeni tehty. Nyt äkkiä kotiin sauna. Oikein hyvää huomenta. Mä oon täällä menossa sunnuntain aamutreenille. Kello on 7. Tänään on vähän tällainen sateisempi päivä ja mies on menossa vielä töihin, niin täytyy lähteä nyt heti aamusta salille, jos meinaa mennä. Mä treenaan tänään yläkroppaa, eilen mä teen jalkoja ja kyllä tuntuu jaloissa, että jotain on tehty. Päätin heittää päiväunilenkki. On ollut nyt käytössä tää Lovalykken tukivyö, ja tää on kyllä onneksi helpottanut tosi paljon. Meillä
siellä olisi varmaan pieni leikkimökin sisustusprojektikin. Täällä on nyt aika tyhjää, täällä on vaan Ikean tollanen pikkupöytä ja ylijäämä. Jakkarat ja jotain kivaa tänne pitäisi keksiä, mutta en kyllä yhtään tiedä, että mitä. Musta tuntuu, että nyt alkaisi olla aika laittaa tää My Week pakettiin. Eli kiitos kun olit seuraamassa meidän viikkoa. Nähdään sitten seuraavan videon parissa.